Huomenta vaan kaikille ja se olisi sitten maanantai. Ajatelkaa, maanantai, pääsiäinen. Mitäs teet pääsiäisenä, kun viikonloppuna on pääsiäinen? Näin se menee. Pitkä perjantai on pitkä perjantai. Se on pitkä, niin se on pitkä. Ja sille ei vaan voi mitään. Se on perjantai, niin se on perjantai. Ei siitä sen enempää. Joo. Aika tyyntä on nyt. Hyvin kopisee sauvat, kun on lähdetty sauvakävelee. Hyvin kyllä kopisee, kun on lähdetty sauvakäveleen. Täällä vasta mä heräilen täällä ja joku menee jo sauvakävelee. Joku on jo lähtenyt sauvakäveleen, kun meikäläinen tästä vasta heräilee. Joku on lähtenyt jo sauvakäveleen, kun meikäläinen vasta heräilee. Toiset kävelee ja meikäläinen vasta heräilee. Näin se menee. Toiset jo kävelee, kun meikäläinen vasta heräilee. Näin se menee. Saakutti, kun ei tässäkään pysty kunnolla, hitto ei pysty istuun kunnolla tai oleen kunnolla, kun mulla on kainalot ihan tulessa. Kainalot on tulessa. Kainalot on ihan punaisena. Kun kainalolla laitetaan hajusteita. Mä en tiedä, onko nyt tullut joku reaktio hajusteista, kun kainalot on aivan punaisena. Ja mä oon laittanut pepantteria niihin ja ne polttaa ja kirvelee. Kun laittaa kädet alas, niin se iho koskettaa, niin ne pitäisi olla vapaasti noin kainalot sillä, että niihin tuulee niihin kainaloihin, niin sen takia silloin se poltto ei tule, kun sinne tulee semmoista kun kainaloissa ilmavirta kiertää, niin ei polttele kainaloita, mutta heti kun on sillä, että niihin ei tule mitään ilmavirtaa, niin hitto kun polttelee. Näin, meikäläisellä on niin herkkä iho tiettyihin hajusteisiin, kun kainaloon pistetään paljon. Ei se nyt alussa heti näy, mutta kun sitä enemmän käyttää, niin sitä alkaa ärsytys tuleen ja se on ihan punainen. Nyt kun on käyttänyt niin nyt taas polttelee ja on punaisena kainalot niin, että lähtee. Sellaista se on. Kun on herkkä iho, niin on herkkä iho. Niin, että kädet on vaan näin koko ajan, tällä, että tänne tuulee. Niin sillain se nyt ei polttele yhtään, mutta sitten jos se on sitten jos liikkuu ja muutenkin välillä se polttelee, vaikka se näinkin on, mutta ei niin pahasti. Tällaista testataan kainaloihin. Tällaista laitetaan kainaloon. Joo, nyt joudutaan tällaista laittaa kainaloon. Välttää talkin joutumasta lapsen nenään tai suuhun. Talkkia kainaloon. Laitetaan talkkia kainaloon. Tämmöistä laitetaan sitten kainaloon, että lähtee, kun kainalot on niin tulessa ja ne on ihan punaisena. Huutaa hoosiannaa kainalot nyt. Kainalot huutaa hoosiannaa, niin joudutaan tämmöistä, missä on muurahaisen kuvia ja tällaista talkkia joudutaan laittaan sitten. Talkkia kainaloon, näin se menee. Talkkia äkkiä kainaloon, niin eiköhän siitä hyvä tule. Jätetään hajusteet nyt vähän aikaa käyttämättä. Heti kun iho on parantunut, niin hajusteta kainaloon, että lähtee. Mutta ei tiettyjä hajusteita, vaan sellaisia, mistä iho ei ärsynny. Talkkia kainaloon, näihin kuviin ja tunnelmiin. Kainalot voi ihan ok, vaikka siellä vielä vähän poltetta on. Ja toi oikea puoli, mä oon huomannut, että se otti vähän damakea siinä, kun mä ajoin kainalokarvatkin pois, että ne ei ärsytä sitä, että ne ei jää hikoilemaan ne karvat ja ne on sitten rasvaset, jos laittaa kun mä oon laittanut rasvaa, niin niihin karvoihin ei jää mitään rasvaa, niin mä ajelin ne karvat pois, niin ne ois tuudettu mukavasti. Vois miettiä noita, kun mulla on tossa nyt noi on tossa, niin pitäisikö ne chidit nyt laittaa sitten tulemaan, vai onko se jo liian myöhäistä? No, kun me laitetaan ne chidit ja ajattelin sitten katsoa, että koska mä laitan ne chidit. Mut jos on liian myöhäistä, niin se on liian myöhäistä ja sille ei voi mitään. Mä laitan ne sit, kun mä laitan ne chidit. Mä en oo semmonen viherpeukalo, että mä laitan ne silloin, kun on määrätty se aika. Mä en oo semmonen, että mä en luota määräyksiin, että nyt pitää laittaa. Mä laitan silloin, kun itseltäni tuntuu, että nyt on hyvä hetki, niin mä laitan ne silloin, kun on semmoinen itselleni sopiva, että nyt on semmoinen fiilis, että mä laitan ne nyt. Mä en laita silloin, kun pitäisi laittaa, niin kun on määrätty. Pitäisi laittaa jo aikaisemmin, mutta ei sitä sen enempää. Ja täällä meikäläisellä on vaan verhot kiinni. Mä en oo semmonen verhojen aukaiseli. Voi sanoa verhot kyllä aukaista. Kyllä nämä verhot vois kyllä aukasta, mutta kun täältä kun aukaisee, niin mikäs tätä tulee sisälle?
Mikä sieltä sisälle tulee? No auringon valo paistaa sisään ja häikäisee. Näin se menee. Se häikäisee. Ja eikä toi aurinko ei osaa kysyä, että voiko sisään paistaa, vaan se vaan kun se paistaa, niin se ei väisty siitä, jos ihminen tulee sen eteen. Että jos auringon valo tulee, niin ihminen on siinä edessä, niin se ei väistä, se vaan paistaa. Se ei keltään kysele, että paistetaanko vai eikö. Silloin kun aurinko paistaa, niin se paistaa ja ihmisen pitää itse suojata sillä lailla, että auringon valo ei häikäse. Terassit täyttyy janoisia niin, että lähtee. Se on yksi kevään merkki. Janoisia, tulee janoisia näkyy. Näin janoisia näkyy terasseilla sitten, kun terassikaudet alkaa, niin siellä on janoisia terassilla. En tarkoita kahvinjuojia pelkästään. En niitä tarkoita. Ai kahvia tulee terassille juomaan, kun muut vetää kaljaa, niin toinen juo kahvia terassilla. Kyllähän sitä saa juoda, mutta sitten se ei sovi sinne joukkoon. Mutta sitten jos istuu kaljan kanssa, niin sitten ei ole mitään hätää, silloin kuuluu joukkoon. Nyt alkoi grillauskausi. Ranch, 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 ranch. Ranchiin naamariin. Ranch, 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 tadam. Vielä kurkistetaan. Jee, maistuu. Huomenta kaikille, eli huomenta ja hyvää päivää kaikille, sanottuna näin. Mutta joo, on tullut seurattua vähän showpainia, on tullut jonkun verran tullut tuossa, eilen tuli seurattua. Aika runsaasti tuli seurattua showpain. 4 asti meni, ajatelkaa, 4 asti aamulla mä kattelin showpainia. Kyllä sitä tulikin aika runsaasti katsottuakin. Eikö se ole hienoa, ja mä jaksan katsoa niinkin pitkään. Ajatelkaa, niinkin pitkään mä katson, kun 4 asti. Joo. Moto E61, kun se oli 61. Niin siinä Motorola-puhelimessa, minkä mä ostin extempore, vaan heräteostos, millä ei ole mitään järkeä, mutta niin siinä ei ole suojakalvoa ja se on ja näyttö on naarmuuntunut. Siinä näytössä on naarmuun tullut, vaikka mulla on siinä suojakuoret, muoviset suojakuoret. Mutta näytön suojaa ei ole, niin siihen on tullut siihen näyttöön naarmu. Näyttölasiin on naarmu tullut ja suojakalvoa ei ole. Niin sen takia mä haluan, että mulla puhelimessa olisi suojakalvo, että näytön lasi ei naarmutu. Niin pitäisi nyt jostakin semmonen kaivaa. Mistä niitä saa? En tiedä saako enää 50 mitään suojakalvoja mistään. Värestö on loppuun myyty. Värestö on tyhjä. Loppu. Puhelinta ei saa naarmuttaa. Tää suojakalvo pitää laittaa nyt takaisin, niin putsataan tää suojakalvo ja yritetään laittaa se tähän puhelimen pintaan, että tää puhelin ei pääse yhtään. Oi vitsi! Hitto kun se menas lähtee jo nytten! Perhana! Se menas lähtee! Pirutana taas! Saakotti, kun täällä on kaikki vaaralliset tekijät tässä. Täällä on vedenkeitin ja kahvinkeitin, niin on vaarallisia tekijöitä tässä nytte. Tämä on ehkä yksi odotetuimmista tapahtumista koko Niilo-universumissa. Aloitin siis noin 2 kuukautta takaperin projektin nimeltään Niilolle oma omakotitalo. Niilo on joutunut asumaan koko elämänsä vuokra-asunnossa köyhien kuolevaisten keskellä, ja eihän sellainen elämäntyyli ole mestareita varten. Niilon lumalla valmistin ja myin Niilon napanöydestä valmistettuja Niilo-figuureita. Figuurien tuotolla sain kerättyä omakotitaloa varten noin 55 000 euroa. Aivan käsittämätön summa. Mutta nyt itse asiaan, eli päästetään ääneen itse Lempäälän hevisonni, joten Niilo, anna mennä. No niin, jouduin nauhoittaa tähän päälle, kun tuolla kummitustalossa soi musiikkia niin saatanasti. Mutta joo, niin. Eli kiitos Pauli pelivideoille lahjoituksesta, omakotitalon lahjoituksesta. Siinä kuvattiin vähän meikäläistäkin
Joo, tossa mä selitin jotakin, en muista yhtään mitä selitin, yhtään en muista mitä selitin tossa kohtaa, selitin jotain, selitin tossa kohtaa, mitä mahdoin selittää. Mutta niin tällainen tää omakotitalo nyt on, kiitos Paulille, kiitos, oikein suuret kiitokset Paulille omakotitalosta. Vielä on tässä, täytyy rempata, oikein urakalla täytyy rempata taloa, mutta tässä on olohuone ja tuolla on jotakin, tuollaista täytyy siivota pois sitten, oikein kunnolla siivoukset käyntiin, imuria huudattonaan, mitäs tuolla on, oviaukko, ja tässä on tällainen, ja sitten katsotaan, tuolla on ikkuna, siinä on kasvi, en tiedä onko enää elossa. Ja sitten mennään tänne, tossa on uuni ja tossa on varmaan jotakin tossa tasolla ja sitten lämmitystä ja sähköpatteria, ei voi pitää, tulee helvetin kalliit sähkölaskut. Katsotaan mitä täällä on. Siinä on portaat, en tiedä miten niin. Ja sitten jatketaan tänne, täällä on makuuhuone, siinä on ovi. Ja sitten katsotaan mitä täällä on. Siinä on semmoista. Tuossa on vähän tollasta. Katto vuotaa. Mennään tänne. Siinä on joku tynnyri. Tuossa menee tosiaan portaat tonne ylös. En tiedä miten minä pääsen kiipeämään, kävelemään sinne. Eiköhän tosta jotenkin pääse. Jotenkin siitä pääsee. Sitten tullaan tänne. Ollaan kyllä runsaasti remontoitavaa, aivan hirveästi remontoitavaa. Mutta kiitos nyt kuitenkin Paulin pelivideot. Tässä on tuoleja, siinä voi sitä kahvitella ja täällä on WC. Ja se on oikealla paikalla. Oikealla paikalla on WC. En tiedä missä tossa on sitten pesukoneliitäntä, että saako se tuohon samaan huoneeseen mahtumaan vai miten tossa lukee jotakin. En tiedä mitä siinä lukee, katsokaa itse videolta. Sitten täällä on tällaista. Ja tästä mennään ulos sitten. Että kiitos todella runsaasti Paulille. Paulille 5/5 talo. Koska alkaa arvaton laihis. Laihis on ollut koko ajan päällä. Se on siitä lähtien ollut laihis päällä, kun käytiin Raksissa syömässä, silloin kun tehtiin videokin siitä. Mukavaa torstaipäivää. Samoin sinne, morjes. No niin, Minttu karkailee pitkän perjantain kunniaksi. Lähdetään tästä sitten katselemaan, kun Minttu karkailee. Minttu ja äiti lähtivät kauppaan. On talvi, ulkona on kylmä. Nyt tarvitaan paljon vaatetta. Minttu ja äiti lähti kauppaan. Nyt tarvitaan paljon vaatetta, ulkona on kylmä. Talvinen sää. Mintusta on hauska istua pulkassa. Posket pudottaa, kun pulkassa mennään niin, että hippunat vinkuu. Voiko kala hymyillä? Mutta toi kala ainakin hymyilee tossa. Kala hymyilee. Kun on kaupassa, tässä on yksi epäkohta, ei nyt epäkohta, mutta yksi kohta tässä kirjassa, kun on kaupassa. Kun oli kaupassa tässä, kun Minttu on kaupassa äitinsä kanssa, niin tässä on yksi juttu, mitä yleensä kaupassa ei näe, jos ihmiset käy kaupassa. Mutta kirjassa näkee. Kattokaa. Pieni hiirikin käy kaupassa kanssa. Samaan aikaan käy kaupassa noitte Mintun ja ton äiten kanssa. Pieni hiirikin käy kaupassa. Hiirelläkin on ostoskärryt. Ne ei edes huomaa tota hiirtä, että hiirikin on kaupassa ostoskärryn kanssa. Sillä on juustonpala siinä. Niin sitä ei edes huomaa, että hiirikin on ostoskärryn kanssa
tällä jos oikeesti nähtäis hiiri, niin se hiiri, niin sä ettäis heti hippurat vinkuen kaupasta menemään, jos jossakin olisi kaupassa hiiri. Sä ettäis hippurat vinkuen menemään, ei se mitään ihmisten kanssa hiiri on mitään ostoksilla. Mintulla on syli täynnä karamellejä. Minttu haluaa ne kaikki. Tuolla on hiirikin, on tehnyt ostoksensa. Sekin on muka ostanut jo ostoksensa, toi hiiri muka teki sen juusto-ostoksensa. Ei, miten hiiri on muka maksanut toi juusto-ostoksensa, toi hiiri tuolta. Miten se on voinut maksaa ostoksensa, mutta ei siitä sen enempää. Sitten. Hammaspeikolle mitään ei osteta. Se nyyhkyttää, kun ei hammaspeikko ei saa mitään nameja. Ja tiedättekö te, mikä tässä jutussa nyt on? Tolla on pyöreät silmälasit. Se on nyt nykypäivän muotia, että kaikilla on pyöreät silmälasit. Se on tullut nykypäivän, uudestaan se on tullut. Kun tääkin on tehty, tämä kirja on tehty 78 ja siihen aikaan silloin pyöreät silmälasit. Pyöreät silmälasit. Minttu suuttuu, kun ei saa karamellejä. Minttu ihan itkettää. Äiti harmittaa, kun karamellit on kaupassa pantu niin alas, että lapset ulottuu ottamaan ne. Minttu on hyvin vihainen, hän makaa lattialla ja huutaa, mennään heti takaisin kauppaan, minä haluan karkkia. Hiirikin on siellä, mistä toi hiiri tonne tuli. Sekin on kaatunut tonne, kun Minttu on kaatunut tohon, niin hiirikin on jäänyt sen pipon alle. Ja ostoskassi on hiirellä siinä, mistä tää hiiri tähän nyt tuli. Kun ne tässä alussa lähti kauppaan, niin ei niillä ollut sitä hiirulaista mukana. Kukaan ei välitä minusta, Minttu ajattelee, minä karkaan ja en tule ikinä takaisin, mutta ulkona on kylmää. Voiko nykyään pitää tollain noita tavaroita? Missä sinä olet ollut, äiti kysyi. Minä olin niin huolissaan, että ethän koskaan lähde minnekään ennen kuin kerrot minulle, äiti kysyy. Äiti pyytää. Minttu. Ja mitä toi hiiri tossa tekee? Hymyilee siinäkin. Kattokaa tuota hiirtä. Miksi sillä on punainen nokka tuolla hiirellä? Miksi toi kissa on tuolla tommonen? Kissakin on tuolla. Silläkin on punainen nenä, mutta toi kissa, miten jännä. Kissa ei huomaa hiirtä ollenkaan, kun kissan pitäisi hiirtä jahtaa. Tuus. Oh. Kotona on mukava asua, en enää ikinä karkaa, päättää Minttu. Äidille ja kaikille muille tulisi ikävä. Ne lähtee kirjastoon. Minttu karkailee ja äksyilee. Siihen loppui. Tän olisi voinut laittaa, että Minttu äksyilee ja karkailee. Minttu äksyilee ja karkailee, mutta sillasta. Noin. Miksei laikkaari etenä milloin Onnin kanssa salille? En oo menossa salille. En oo raudanpumppailija. Mene töihin. Näin siinä vaan. Noin. Kiitos kakkosesta. Tai joo, kakkosesta kiitos. Kiitos vähän yli vitosesta. Kiitos 5.2. Mielipidepizzeria Bene. No, en mä nyt ole hirveästi siellä käynyt. Kyllä se ihan jees on. Kiitos ja näkemiin. Monta leukaa menee. Ei mene leukoja vielä yhtään. Näin se menee. Ei ole käsissä sen verran voimaa, että yli 80 nousis. Kun ei penkistäkään saa yli 80 nousee. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Morjesta. Ja ruvetaan nopeasti katsoa, mitä heräteostos meikäläisellä pörähti tässä. Minkälaista pientä heräteostosta tosta pikkukaupasta pörähti tänne päin. Niin katsotaan, mitä mä ostin äsken. Otin itselle pääsiäisen kunniaksi arkku karkkipussin. 6 marsjäätelöä. 6 marsjäätelöä. Tempas taas tästä nyt 1 marsjäätelö tästä sitten. On se vanni hyvä. Pirkkaa, jäätelö, mansikka, vaniljaa. Niitä on 6 kappaletta. Mansikka, vanilja, jäätelöitä 6 kappaletta.
tämmösiä Pirkan Choco valkosuklaalla. Valkosuklaa kuorutettuja. Niitäkin on 6 kappaletta. Tuli ostettua tämmösiä 6 kappaletta. Jäätelöitä 6 kappaletta. Äitelle meni 1 valkosuklaa, kun se halusi maistaa yhden valkosuklaan. Meni sille 1 valkosuklaa. No. Sokerina pohjalla. Pingvin klassikko, pingvin klassikko, 500 kappaletta pingvin suklaita. Suklaamansikka vaniljasuklaita 15 kappaletta. Ai. Uhuhu, mikä jäätelökasa. Laitetaan ne pakkaseen. Hanskaa! Siinä varmaan Heikkoja hirvittää, kun meikäläinen osti vähän jäätelöitä, niin siinä monia ihmetyttää varmasti, että miksi noin pirusti piti ostaa jäätelöitä, eikä vähempi riitä. Mutta silloin tällöin niitä jäätelöitä ei syödäkään jatkuvasti. Jäätelön tarkoitus ei ole, että niitä kaksin käsin vedetään naamariin. Tällainen näin. Nyt on otettu jäätelö, taas menee hetki, otetaan jäätelö, menee hetki, otetaan jäätelö ja sillain. Good morning Finland. This is the Easter day in the Sunday. Is Sunday morning coffee time. Yeah, I'm drinking coffee morning. Just now. Yeah, bye bye. Oikein maanantaita kaikille ja nyt se voi sitten jättää Pipon pois. Nyt on sitten Pipo jätetty pois, otettu lippalakki käyttöön ja otettu lippistä käyttää sitten. Joskus mä olin pitkään sillä, että mä en käyttänyt lippistä ollenkaan. En pitkään aikaan käyttänyt lippistä. Jostakin syystä se lippis ei vaan toiminut meikäläiselle, kun siihen aikaan kun mä käytin kyllä lippistä, mulla oli keltainen jyrkilippis. Sitten mulla oli se ankkalippis, joskus siinä oli se ankan kuva. Se ei ollut, se oli se tietynlainen pingviinin kuva. Se tuntuu, että kun lippistä käyttää, niin se tulee ihan semmoinen, että nuoret aikuiset käyttää lippistä, eikä tietyn ikäiset käytä lippistä. Mutta sit mä oon ottanut taas pitkästä aikaa. Siitä ei ole kovin on sitä nyt jonkun aikaa, kun mä otin lippiksen käyttöön ja katsoin, että ahaa, joo. Nyt voi taas käyttää ja lippis sopii ihan hyvin käyttää. Eikä tuu sellaista että niin kuin, että niin kuin lippis ei sopisi meikäläiselle. Näin se menee. Käyttääkö lippikset pelkästään nuoret aikuiset? Näin, mutta ei sitä sen enempää, niin mä jatkan tässä matkaa. Niin katsotaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pääsiäinen luusittuu, pääsiäinen on ohi ja arkeen palataan. Nyt palataan arkeen sitten ihan normaalisti. Näin palattiin sitten normaaliin arkeen sitten, että nyt on lusittu toi pääsiäinen ja palataan arkeen tässä sitten. Ja meikäläinen mittaili vähän verenpaineita tossa justiin ja tommoset lukemat sieltä nyt sitten tuli. Tiistain aamumittauksia 131, 131 ja 87 ja tossa on syke. Sitten seuraava mittaus oli 2 minuutin jälkeen. Yläpaine sama, alapaine pikkusen alhaisempi, syke sama. Joo, sellaiset mittaukset. Toi eilisen mittaukset, niin se on vähän kohollaan. Toi eilisen iltamittaus, niin se on pikkusen kohollaan eilisen mittauksesta. Mutta joo, se varmaan johtuu siitä, että olen vähän kahviakin juonut. Pitää tehdä sillä, että ennen 7, kun tekee ton mittauksen, niin heti ei tuntiin juo kahvia, että tuntiin ei juo kahvia. Kahvia pitäisi syödä niin paljon, että se oikein haittaisi toi kahvi. Että kahvia pitäisi syödä niin paljon, että se haittaa verenpainetta. Näin se nyt vaan on. Arki alkaa sitten tästä, että se on arki käynnissä. Joo, kyllä sitä välillä semmoista niin kuin juttuseuraa kaipaa, jos lenkillä käy, niin ettei ole niitä yksin kameran kanssa pelkästään. Niin se olisi kyllä hyvä sitten välillä olla sitä, että kun sitä painottaa menemään eikä kuvaa videoon, niin kyllä on niin hiljasta, kun sitä suoraa tietä painottaa menemään lenkillä niin paljon kuin jaloista lähtee, niin kyllä hiljasta on hiljasta. Kyllä sitä vähän kaipaa jotain, että voisi vähän jotain
ettei tarvitsisi ihan tuppisuuna siinä kävellä painottaa sitä lenkkiä menemään. Et voisi siinä vähän jotain jutellakin. Kyllä sitä vähän sitä kaipaa sitä jotain muutakin kuin sitä samaa touhuumista eteenpäin mennä vaan jatkuvasti sitä samaa, niin vähän sitä voisi niinku muuttaa sitä lenkkihommaakin. Kun ei meikäläisellä ole mitään lemmikkiäkään, minkä kanssa käymisi lenkillä, niin sekin olisi rentouttavaa, kun olisi joku lemmikki, kenen kanssa, minkä kanssa käy ulkona kun painottaa ihan tuolla sillä, että on niin hiljasta, kun siellä painottaa menemään. Linnut vaan laulaa ja eteenpäin mennään, kun tukka tuulispää. Mutta ei sitä sen enempää. Pitäisikö mun ottaa sitten tämmönen tonne lenkille, että jos siellä lenkillä tulee tylsää ja on hiljasta, niin sitten mä voin puristella tällaista siinä matkalla samalla. Otan sitten dressilelun mukaan, jos tulee tylsää lenkillä ja on hiljasta. Niin mä puristelin tätä sitten matkalla sitten, kun mä kävelen ja puristelin tätä samalla. Oikein mukavaa. Tiistata kaikille, nyt on pääsiäinen ohi. Miten meni pääsiäinen? Menikö mukavasti? Vietitkö hyvän pääsiäisen? Näin se menee. Tässä on meillä kellonaika. Siinä on oikea aika. Kohta 8:05, eikä 8:50. Ei 9:32, vaan 8:32. 8:32, ei 9:32. MP-kellojen siirtelystä. Minä sanon 0. MP-kellojen siirtelystä 0. Ja sitten vielä MP tolle MP-Temu. Se Temukin on semmonen hitsin sivusto, kun se koko ajan se Temu yrittää meikäläistä häiriköidä, että osta, yrittää koko ajan saada minut ostamaan sieltä jotain, sieltä Temun saakotin verkkokaupasta. Minä en sieltä tule koskaan ostamaan Temun, vaikka mä olen Temua katsonut kyllä. Minä olen katsonut, mitä Temussa on, mitä Temusta saa, mutta minä en tule ikinä Temusta ostamaan. En yhtään mitään osta sieltä haista sivusta. Ostakoot muut sieltä Temusta niin paljon kuin sielu sietää tavaroita, mutta mä en tule ostamaan yhtään mitään Temusta. Lääkkeet on otettu ja sillä mennään eteenpäin tätä aamua. Ja tossa justiin hetkistä vähän kattelin noita lasten piirrettyjä TV2, niin voin sanoa, että ei voi muuta sanoa kuin huhhuh ja vielä kerran huhhuh noita lasten piirrettyjä. Ei nykypiirretyt on vähän erilaisia, mitä oli silloin meikäläisen lapsiajassa, silloin kun meikäläinen katteli. Kyllä voin sanoa, että oli kyllä semmoiset lastenpiirretyt, mitä mä tuossa kattelin noita, niin ei voi muuta sanoa kuin huhhuh ja vekara huhhuh. Nykyään siellä menee joku saakutin Martta-koirakin. Joku Martta-koirakin menee siellä niinku lastenpiirretyssä menee joku Martta-koira. Ja sit se muka menee kouluun opettaan. Niin ei koirat mene kouluun oppilaita opettaan. Niin ei voi koira vaan olla siellä opettajan pulpetin eessä ja puhua suomea niin kuin lähtee oppilaille ja opettaa siellä. Niin ei se vaan toimi, että koira menee kouluun opettaa niin kuin oppilaita kouluun opettaa. Se ei vaan toimi kerta kaikkiaan. Nykyään se muka on sillä, että eläimetkin voi tehdä ihan mitä vaan tossa piirretyissä nykyään. Että eläimetkin voi piirretyssä tehdä ihan mitä vaan. Täytyy ymmärtää, että se on tätä päivää ja ennen oli sitä, että en ainakaan muista 80-luvulla ja 90-luvulla, että piirretyissä olisi eläimet puhuneet yhtään mitään. Suomea ainakaan. Pää kiinni senkin senili-seinäkello. Näin se on, mutta joo, semmoista. Ja sitten siinä piirretyssä, tuossa yhdessä piirretyssä, ennen yhtä piirrettyä sanottiin pimpeli pompelikin, siinä sanottiin joku maaliämpäri ja mitä kaikkea siinä ihmesanoja siinä tehtiin. Sitten siinä oli sellainen poika, sitten oli apina. Poika piirsi liidulla seinään ilmapallon, niin apina otti seinästä ilmapallon muka ja
puhalsi ilmapallo ja teki koiran siitä. Sitten se otti toisen ilmapallon, puhalsi ja sitten se pamahti se ilmapallo ja hiiri pelästyi kovaa ääntä. Ja sitten se hiirtä piti rauhoitella siinä, niin pirusti sitä hiirtä, että piti sanoa semmoisia jotain sanoja, että se hiiri rauhoittuu. Ja sitten oli lohikäärme, dinosauruskin, joka puhuu, apina puhuu, sitten oli kirahvi tuli puhuun siinä suomea ja sitten oli jotain. Mukavaa keskiviikkoiltaa kaikille ja oli ihan hyvät noi Potteri-pelit, vaikka se vähän luikahtikin nopeasti striimit kiinni, niin se alkoi olemaan semmonen se kohtaus, että en mä olisi kuitenkaan päässyt siinä eteenpäin ja sit olisi jurrattu siinä paikallaan ja niin sen takia laitoin striimit aika nopeasti luikauksella kiinni, kun ei siitä tullut mitään. Tuli tämmönen kirja kuin Aino Porion kirja, missä olet mies. Yhteiskunnassa, joka tarvitsee vain menestyviä miehiä, mutta ei anna kaikille mahdollisuutta. Se on totta, ei anna kaikille, että yhteiskunta tarvitsee menestyviä ihmisiä, eli miehiä, jotka menestyy, mutta ei anna kaikille mahdollisuutta. Se pitää ihan paikkansa että yhteiskunta ei anna kaikille miehille mahdollisuutta menestyä. Ihan selvällä suomenkielinen sano, että hallitus aikoo leikata eläkkeistä. Paljon ne sillä säästää, jos ne kajoo eläkkeisiin. Kyllä työnteosta pitää myöhemmin kun työnteko loppuu, niin kyllä sitä pitää jotain saadakin. Ei se ole vaan siinä, että sä vaan teet töitä, että sä et saa yhtään mitään. Eläkkeisiin ei saa kajota. Et kun ollaan eläkkeellä, niin silloin pitää saada rahaa. Mä voi piru. No piru kun se nyt on liukas luikkeri. Lähtee lapasesta. Tämän partakoneen suojantelus. Partakoneen suojantelu lähtee kädestä, kun se on luikas. Kun luikaus, kun luikkeri. Niin ja sit mä mietin, että pitäisikö meikäisen ottaa tatuointi. Pitäisikö sinne ottaa tommoset tähdet vai mitkä pitäis ottaa sormeen sit näihin alakohtiin tänne näin. Tatuointitähdet tai jotkut semmoset sormiin ottaa. Vai pelikortit vai mitkä kannattais ottaa. Näin se menee. Lauantaita kaikille. Se olisi syyskuun 1. lauantai. 6. päivä ei syyskuuta. Sori, takaisinpäin. Ei ole syyskuu. Huhtikuu se on. Huhtikuun 6. päivä se on. Se on vasta 4. kuukausi. 1, 2, 3. 4. kuukausi. Näin se menee. En mä tiedä mistä mä repäsin sen syyskuun tässä nyt. Kun mä katon tästä, niin mä näen tonne, että tuossa lukee huhtikuu, eikä mikään syyskuu. Onks toi kesäpäivän seisaus sitten? Romanian kansallispäivä, mutta mikä toi musta pyrpylä on tossa? Ei mua se kiinnosta, mutta mua kiinnostaa nyt toi musta pyrpylä tossa, että onko se joku täysikuu vai se on varmaan täysikuu on maanantaina. Mut joo, ei tässä mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mukavaa lauantaita kaikille. Ahaa, täällä on joku naukannut
Täällä on joku naukannut tällaisen naamariin. No sugar, no sugar. Mikähän juoma tää tämmönen on? Tällaista tölkkiä mä en oo nähnytkään, missä lukee no sugar. Free sugar, eli sokeriton ES-tölkki. Niinku tommonen niinku sokeriton ES-tölkki, niin täytyy sitä kuvakin luikauttaa, kun mä en oo tollasta nähnytkään, niin kyllä sitä nyt täytyy kuva luikauttaa, toi kuva, kun mä saan tän kännykän auki, niin nyt sit on lenkkeilty. Olipahan viileet ulkoilut. Nahkapala lähtenyt tuossa tollain, kun mä jouduin leikkaan tuolla kynsileikkurilla ton nahkapalan tosta, kun se oli tollain tyhmästi tossa, niin siitä lähti tommonen pala tosta. Ihosta lähti pala ja kirvelee. Kynsisaksilla leikkasin ton kohdan tosta ja sitten se lähti toi koko nahkapala siitä pois, kun mä en saanut sitä sain sen leikattua, mutta sitten se täytyy leikata kunnolla, niin lähti pala pois. Oi. Ei voi mitään. Kello 11 reikäleipä, viiva 18 reikäleipä. Vettä. Punaisen sateenvarjon kanssa lenkille. Punainen sateenvarjo menee 7 kilsaa. Näin se menee. Minä en ole mikään sadesään ulkoudun ystävä, että minä sateessa painottaisin menemään, kun sisälläkin voi olla. Joo, täällä rupee Täällä sataa. Pistetään pillin pussiin ja ei tänään. Mä ajattelin, että mä kipasen lenkille, mutta nyt on tämmönen karsee sää, että en taida lähteä ulkoilee. Ketkä nauttii sateessa kulkemista, niillä on naamat hangonkeksi, mutta taas ne, jotka ei nauti sateessa, niin ne luikkii sieltä sateesta niin paljon kuin sielu sietää sisälle suojaan, kun sataa. Näin se menee. Joo, ei näytä toi pieni sateen, ei näytä sade hellittävän ollenkaan tässä, niin täytyy sitten tästä lähteä kotiin. Oisin muuten tehnyt lenkkiä, mutta kun täällä näyttää tää tämmönen pieni sadeen tihku näyttää jatkuvan, eikä sade meinaa hellittää, niin lähdetään tästä äkkiä kotiin, niin ei täällä viitti. Niin lähdetään tästä äkkiä sitten kotiin tästä sitten. Että nyt lähdetään äkkiä sitten kotiin tästä. Antaa olla. En ole sadessään kävelijä, mä lähden kotiin. Paljon parempi se kotona olla kuivassa kuin täällä ulkona sateessa olla. Näin se menee. Noin se kuplii sitten. Noin se katsottiin se kuplinta siitä. En tiedä, ei ketään kuitenkaan kiinnosta katsella mitään. Älä kuvaa mitään kuplintaa, kun ei ketään kiinnosta. Mutta kun se nyt sitten kuvattiin. Joo, se nyt kuvattiin ja otamme tästä sitten pienen lääkkeen. On se vaan niin hyvää. Nyt sitten pillit pussiin ja mä rupeen valmistaudun tähän aamuun, rupeen valmistautuun tästä. Sillä pitää olla kuulolla, että mulla ei ole kuulokkeet korvissa, pauhaa musiikki tai pauhaa mikään ohjelma kuulokkeissa niin, että minä kuulen, kun ovikello soi. Että en ole sitten, että mitä hittoa, kun ovikello on soinut niin, että lähtee, enkä ole kuullut yhtään mitään, kun ohjelma pauhaa korvissa siihen malliin, että ei kuule mitään. Heti kun ovikello soi, niin pitää rynnätä tohon ovelle, kun viita suhi ovelle sitten, kun ovikello soi, niin pitää olla valppaana kuin hyönä sitten tohon oven suuhun, kun ovikello soi. Niin sitten pitää olla ihan kuin viita suhi ovella sitten. Kun ovikello ei ole nyt vielä soinut, se on 15 yli 9, kyllä mä olisin kuullut tossa. Kun mä merenpainota mittailin, niin olisin kuullut, jos ovikello olisi niin kauheasti soinut, niin mä olisin rynnännyt siihen, kun hyönä mennyt kuin viita suhi sille ovelle sitten avaamaan ovia niin kuin, että lähtee. Viita suhisla luikauksella vaan mennään äkkiä. Ollaan kun valmiina, hyvä ettei ollut tuossa oven vieressä oottamassa. Et sit kun mä oon siinä istumassa penkissä oven takana ja heti kun se ovikello, niin ollaan sinne heti olla oven kahvassa. Heti kun ovikello soi, ollaan jo oven kahvassa kiinni, että ovet auki niin kuin, että lähtee. Näin se menee.
Hyvää joulua toivottaa Jari Sillanpää. Jari Sillanpään joulu-CD-levy. Jari Sillanpään joulu-CD-levy. Näin se menee. Jari Sillanpään joulu-CD-levy ja hyvä kuntoinen ja tämmöstä. Ei oo meikäläisen musiikkia. En oo kuunnellut Jari Sillanpäätä, enkä myöskään kuuntele, kun se on vähän niin kuin tietty sukupolvi kuuntelee, Jari on kuunnellut sitä, mutta taas tietty sukupolvi ei kuuntele. Se on vaan sillä, että se jakaa, noin musiikin kuuntelu jakaantuu vähän sillä lailla, että mitä musiikkia kuuntelee mikäkin sukupolvi. Mut näihin kuvia tunnelmiin. Tadää! Voi voi! Ei voi mitään, ei voi mitään. Kattokaa mitä täältä tulee. Ei voi mitään. Oisko sitä nyt 20 purkkia sitä 20 purkkia kurpitsasalaattia. 20 purkkia kurpitsasalaattia olisi tarjolla taas. Ei voi mitään, sellaista se on. Sokerina pohjalla niitä tuli. Ois tullut enemmän tätä, niin mä ois voinut tanssia vaikka ripaskaa. Kun tätä ois tullut enemmän tätä. Kalastajanpataa, piltti, kalastajanpataa. Kyllä olisi kelvannut kuin luikaus tämmönen näin, mutta kuka nyt haluaa mitään purkki. Kuka nyt haluaa tällaista? Kuka nyt haluaa tällaista? Ei kukaan. Tää ei oo mistään kotoisin tämmönen kurpitsasalaatti, etikkainen kurpitsasalaatti, tää on voimakkaasti, että tää on voimakkaasti tämä kurpitsasalaatti on etikassa niin voimakkaasti. Ja se maistuu kuin etikka tässä. Tässä kurpitsasalaatissa maistuu vahva etikka. Tää on niin etikkainen tää kurpitsasalaatti, että ei voi muuta sanoa, kun sä melkein vaan pelkkää etikkaa syöt. Ei tässä maistu kurpitsasalaatti. Tässä ei kurpitsa oikein maistu millekään, kun tää on niin etikkaista. Kurpitsasalaattia, kelpaako sinulle? Oletko kurpitsasalaatin ystävä? Minä en ole. Mikael Kolan päivä tänään. Mikael Agrikolan päivä on tänään. Tässä tulee kuitenkin sanomista, mutta tulkoot sitten. Ei se meikäläistä haittaa. Niin nyt meikäläisen on sen käytössä. Tällainen tuote. Honor Magic U6 Lite versio. Magic U Lite 6. Magic Lite 6 versio. Ei tarvii repiä pelihousujanne siellä. Mutta ei siitä sen enempää näihin kuviin ja näihin tällä kertaa. Kiitos lahjoittaneelle oikein kovasti. En oo saanut vielä noita kurpitsasalaattia oikein mihinkään. Ja niissä on päiväys perjantaille, niissä kurpitsasalaateissa. Ajatelkaa, menee perjantaina loppuu päiväys. Morjesta vaan kaikille ja täällä sitten jatketaan matkaa Varattaran tietä pitkin. Ja mulla rupes toi oikein jalan varvas huutaan Hoosiannaan, kun siellä on se rakko. Niin nyt se rupes vihottelee ja mun on tässä vielä kotiin matkaa sen verran, että ei oo mitään rajaa, niin mulla jo vihottelee toi rakko tuo jalassa. Et se on nyt paha toi rakko. Pitäisikö lopettaa kävelyt ja mennä vaikka jollain kyydillä kotiin? Mulla ei oo bussikortteja, mä pääsin silläkin äkkiä juoksisin bussipysäkille ja luikkaisin tuolla bussilla vähän lähemmäs kotia. Tuolla bussilla, joka nyt tulee, mutta ei voi mitään, ei oo bussikorttia. Ei mennä bussilla. Joo, kävellään kotiin, mutta joo, semmoista. Vois päästä bussilla kotiin, jos olisi bussikortti. Pääsis kyllä bussilla kotiin, mutta kun ei ole bussikorttia. Näin se menee. Varvas on ton näköinen. Toi varvas. Tai kynsi. On sen näköinen nyt. Ja sitten tämmönen rakko meikäläisellä on nyt jalassa. Toi on ärtynyt toi rakko tuolla. Toi ärtyi tänään toi rakko, kun mä kävin kävelemässä. Nyt se on paisunut tommoseksi. Se oli paljon latteempi toi ärtyi tänään. Mä oon huomannut sen, että näillä silmälaseilla ei katsella pitkälle tälläin, kun näissä ei sitä pitkä näköä. Eikä näissä on jonkunlainen lähinäkö. Sitten kun mä katon tietokoneen näyttöön, niin mä näen hyvin. Tosi hyvin. Nyt mulla on vähentynyt, kun olette
kun olette huomannut, mutta on vähentynyt. Tämän loopin käyttö on vähentynyt, kun mun on silmälasit. Mä oon nähnyt tosi hyvin nyt. Näin se menee. Se oli hyvä käydä silmälääkärillä. Oli tosi hyvä käydä. Semmoista. Kiitos ja näkemiin. Kuka maksoi haista lite? Ei ole mikään haista lite. Ihan jees. Kiitos ja näkemiin. Ei ole poliisit ollut yhteydessä. Näin se menee. Kyllä ne vielä ottaa yhteyttä. Pyyhi pyllys. Ootko syönyt keksiä? Nyt ei ole keksiä syöty. Onko onni pahassa punassa? Mä en tiedä yhtään. Oletko jo kännissä? No ei tommosesta mistään simasta känniä kukaan saa. Jos simasta tulisi känniä, niin tässä olisi muut lapsetkin jo sitten, jos ne ei olisi simaa, niin olisi kännissä. Kun kotonakin kun tehdään simaa, niin lapsetkin haluaa maistaa simaa. Jos kotona tehdään simaa ja laitetaan rusinoita, niin lapsi olisi kaikki kännissä. Jos kotona tehdään simaa, niin ei sitten. Näin. Ikävä tunnelma. Ei, tässä oli ihan kaikki ihan jeesia. Mä en tiedä, tietääkö kaikki. Mikä on Cactus Jack? Ja siinä on vielä Arskan mukana. Onko tänään ollut, en ole ollut missään humputtelemassa. Näin. MP tulevasta rikossyytteestä ei ole tulossa, koska meet parturiin. Milloin vankilaan? Se voisi olla ihan hyvä. Tai sitten täytyy muistaa, että voisi koittaa sitä, missä VT on kotosalla. Näin se menee. Ei ollut innokas, kun mä kyselin, niin tulossa. Ei ole nyt tullut kahville. Täytyy kysyä uudestaan, että tulisiko kahvilla poikkea. Näin se menee. Äiti ei 22 euron valvoja. Näin se menee. Koska kun joudut oikeuden eteen Kelakusetuksista. Discordissa uutta klippiä. Lol. Kyllä hyhyhy. Ei on näin. Kiitos livestä Niilo, joo. Eikö äitejä suostunut ostamaan Pro-mallia, niin sitten litemalli. Kiitos ja näkemiin. Hommaa apua ostomaniaan on ihan sairasta. Mihin hiton ostomaniaan. Mutta joo, miksi et vastaa kysymyksiin. Koko hän on tässä katsottu hyvin, niin semmoista. Ihan paskapuhelin, lite, Frakidex. Kiitos ja näkemiin. Mitkä alapaineet? 9 hitton on hirveissä lukemissa, kattokaa nyt. 143 ja 142 ja 92 ja 60 ja 61, niin hirveissä lukemissa. Eiliset iltaverenpaineen mittaukset, ne oli hirveissä lukemissa, heikkoja hirvittää, kun tommoset ihan hirveet lukemat. Tommoset ihan hirveet lukemat tuli. Ei voi mitään. Halo. Tarvisin lääkäriajan verenpaineen tarkistukseen. Teille olen mittanut 2 viikon verenpainemittauksia. Niin sit voi soittaa puhelun, että tarvitsisi lääkärille aika. Ja sit se tarkistaa ton mun verenpainemittauksen. Noin, sitä oikein pörähti kunnolla. Kuulitte, kun se oikein pörähti sieltä kunnolla.